oli niin kuin ydin se, että lähdetään viemään niin kuin ansiotuloverotusta ja pääomatuloverotusta kohti toisiaan niin, että loppujen lopuksi verotettaisiin samalla prosentilla. Että on se sitten niin kuin eläketuloa tai pääomatuloa tai palkkatuloa, niin sitä verotettaisiin samalla prosentilla. Niin se poistaisi sen keinottelun, ja niin se olisi sama progressiokin vielä, niin se poistaisi sen keinottelun, että esimerkiksi siirretään selvää palkkatuloa kevyemmin verotettavaksi ansiotuloa, selvää palkkatuloa kevyemmin verotettavaksi pääomatuloksi. Niin me ollaan tätä kohden aavistuksen verran päästy. Eli nyt on tullut palkkatuloihin tuli yli 100 000 euron palkkatuloihin. Meidän raja oli mun raja oli 50 000, mutta puolueen raja oli 60 000, että siihen olisi se pitänyt saada, mutta se saatiin 100 000. Eli niihin tuli solidaarisuusvero, eli semmoisia palkkatuloja verotetaan kireämmin. Ja eläketulojen osalta, jos eläketulot vuositasolla on 45 000 tai enemmän, niin niihin tuli pysyvä 6% solidaarisuusvero. Ja mun mielestä nämä on kaikki niin kuin oikea suuntaa. Ja pääomatuloprosenttia nostettiin, se nostettiin 30-32, ja sitten siihen tuli vielä lisää porras, että jos pääomatuloja on vuodessa enemmän kuin 50 000, niin silloin se tulee vielä kireempi. Että kyllä me ollaan päästy sinne päin, mutta ei me olla saatu kaikkea. Ja sitten kunnallisverotuksen osalta, niin tässä on niin kuin tasaisesti noussut tämä perusvähennys, mitä tehdään kunnallisverotuksessa. Ja se on tehnyt kunnallisverottakin enemmän progressiivista. Et kyllä nämä on niinku sellaisia vaatimuksia, mitä me pidetään siellä esillä. Ja ollaan saatu niinku ratkaisuja aikaisemmin, mutta ei olla vielä meidän määrittelemässä ja meidän päättämässä linjassa, mutta kohti ollaan menty. Ja kun nämä on kaikki pistetty plussat ja miinukset yhteen vatiin, niin ollaan lopputuloksena oltu sitä mieltä, että kannattaa olla yrittämässä vielä siellä hallituksen sisällä. Tuohon sanoit, että odotetaan, että milloinka ne työpaikat syntyy, niin jo odotetaan, mutta älkää pitkästi. Ei. Oliko se kyllä? Pitäisi kaikilla olla sama arvoiset palvelut.
Joo, tämä liittyy vähän siihen pohdintaan, että mitkä on niin lähipalveluita, että mitkä pitää olla niin kuin ihan lähellä. Ja käytetään kouluja ja terveyskeskuksia ihmisten lähellä. Joo, siinä on... Täyttämisiä juttuja. Nythän on viimeisen varmaan kahden vaalikauden aikana näitä kyläkouluja lakkautettu tosi paljon, jos mä oikein muistan, niin varmaan 800 eri puolilta Suomea. Ja siinä on tietenkin, nehän on kunnat, kun tekee niitä ratkaisuja. Niin. Ja siinä totta kai pitää sitten miettiä, että minkä kokoinen koulu on semmoinen, että se oppilas sitten saa myös sitä opetusta siellä riittävästi. Ja itse olisin kyllä sitä mieltä, että ehkä kaikkein tärkeintä siinä koulussa on kuitenkin se koulu, niin kuin se luokan koko, eikä niinkään se koulun koko. Koska sen koulun sisällä voi myös olla niin kuin pieniä luokkia. Ja siinä niin kuin nimenomaan siinä opetuksessa ja siinä luokassa, niin siinä on niin kuin se, niin kuin sanoit, että opettaja ehtii huomaamaan. Niin sen takia mun mielestä olisi tosi tärkeää, että vaikka joudutaan tekemään niitä ratkaisuja, että on pieni koulu, missä on eri ikäisiä oppilaita, niin että se opettaja opettaa niin kuin esimerkiksi yhtä aikaa kutosluokkaa ja kolmosluokkaa. Ja se voi olla sitten jo, että se on niin kuin sen koulun, sen lapsen oppimisen kannalta huono ratkaisu. Ja jos sitten tämmöinen koulu päätetään niin kuin yhdistää isompaan kouluun, niin silloin pitäisi erityisesti niin kuin meidänkin kunnan päättäjien, jotka on eri kunnissa, niin katsoa sitä, että se koulun luokan koko säilyy pienenä. Totta kai se on suositus yleensä. Joo, siinä on. Niin, se... tai siis Laukkaassahan on linjattu, että se on näin kolmiopettajainen koulu. Joo. Sitä niin, tavallaan se, niin kuin me vasemmistoliittona ajatellaan, että kolmiopettajainen joo. koulu olisi se. Niin se pienin koulu. Meillä on useampi kaksi opettajainen koulu vielä tällä hetkellä toiminnassa ja siinä kaksi opettajista koulussa on oman haasteen. Siinä tulee niin kuin ikäkausi ryhmissä, eli niissä luokkakoolissa, että periaatteessa niin yhdellä luokalla voi olla vain yksi ainut oppilas. Se ei ole sen lapsen oppimisen etu. Joo. Ja se luokkakokoa ei välttämättä isommassa koulussa kerro koko sitä totuutta, koska se voi olla sellainen samanaikaisesti. Esimerkiksi se on kaksi opettajaa ja mahdollisesti kaksi avustajaa siinä luokassa. Ja siinä on taas katsottu sille, että ne oppilaat pääsee itse muodostamaan tämmöisiä sosiaalisia toimintia. Että tavallaan eihän se, ei ne lukumäärä kerro siitä pedagogiikan sitä mitään. Että siihen ei aina ole palautunut kaikille oppilaille. Ei. Ja mä olen sitä mieltä, että niinku koulun pitää tulla jonkun kokoinen, että oppilaan on. Toki voi olla jotain ihan erityistilanteen, niin kuin mä kerroin se Iniö, niin oli se musta aika ikävää, kun ne 11-vuotiaat joutui tulemaan Turkuun ja sinne on semmoinen 6 tunnin matka vesitse, niin 11-vuotiaat yksi koulukodissa, niin kyllä se oli aika rankka systeemi. Että siellä ehkä sitten onkin parempi, että se on vähän pienempi se koulu. Mutta noin niin pääsääntöisesti, niin jotta olisi niin kuin koululuokka ja kaverit ja oppimismahdollisuudet. Mutta mun mielestä mä en tiedä, siis itse olen sitä mieltä, että se koululuokan koko on kauhean olennainen kuitenkin, koska oppimisen kannalta voi olla isompikin luokka, mutta sitten se, että opettaja niin kuin ehtii niin kuin huomaamaan ja havainnoimaan. Se on eri asia, jos siellä on kaksi opettajaa ja kouluavustajia, niin silloin sen ehkä huomaa sen niin kuin lapsen tarpeet. Mutta silloinhan se pitää niin kuin laskea toisella tavalla sen koulun koko. Mutta tässä nyt, mä en tiedä, kun Turusta kerron yhden järkyttävän esimerkin, kun valtio päätti, että kouluille, siis kunnille annetaan rahaa koululuokkien pienentämiseen, jos ne myös laittaa omaa rahaa siihen tyköön. Niin Turussa päätettiin, että me ei oteta tätä rahaa vastaan, kun meillä ei ole omaa rahaa laittaa. Ja sitten siellä on linjauksena suurentaa koululuokkien kokoa. Mutta katsotaan nyt, kun se tarina päättyy. Mutta mun mielestä se on niin edesvastuuton päätös tehdä, että kun valtio antaa tämmöisen porkkanarahaa, niin sanotaan, että me mieluummin kasvatetaan luokkien kokoa,
kun lähdetään niin kuin rahoittamaan sitä vuosien mielestä. Laukaa tautelemaan, että varataan. Varataan, että just liekeä.